Joo. Hui saatana, lähti luikauks. Okei, tässä on heti taas. Tälleen niinku pimeässä tilassa mä kyllä niinku huomaan ton helposti, mutta se oli, tai no toki mä oon nyt myös ehkä enemmän varuillaan, mutta et niinku tuntui, että kun se oli just tollas niinku vaaleeta, oranssia, punaisen sävyjä vasten. Ui, sä oot nyt joku huomaa. Miten sä et huomaa? Okei. Okay. Totta. Mites hitossa mä sun ohi nyt muka pääsen? Koska mullahan nyt ei oo niinku mitään. Et tavallaan niinku näissä tilanteissa sen näkee, että... Että et, tota ei oo... Ei oo tota intelligence, distract. Okei, okay, kusi. Wow, sä oot muuten... Koska mä en siis niinku yhtään tiedä kuinka laajalle tää niinku menee, mutta katsotaan. Wow, mikä toi? Halo? Octant drone. Musta tuntuu, että mun katana ei tee ainakaan tohon kyllä mitään. Muuten ampuu mä. Tota. Ai. Voiko tästä vielä päästä sellaiseen tilanteeseen, että toi ei niinku... Koska se nyt ei oikein vaikuta siltä, että se... Oi. Koska siis kyllähän mulla on siis aseita. Mulla on esim. Tää. Et kyllähän me niinku voidaan ruveta räiskiin, mut et niinku... Kai se on pakko ampua alas. Kyllä se siis ihan ok ottaa hittiä, ettei niinku siinä. Et kyllähän me nyt saadaan sen tästä alas, mut et niinku... No joo. Mennään nyt tällä sitten. Okei, nyt se vissiin säikähti ja lähti pois. Koska mä en tosiaan tiedä, onko täällä niinku mitään vaikutusta. Miksi mä haluaisin sen? Et miten tää tavallaan, et okei. Okay. Okay. Ui saatan. Näin vissiin osu. Joo. Tää on kyllä juustoilumestari. Ei meillä niinku mitään muita, mitä me voitais tehdä tota vasta. Okei, nyt se vissiin... Ja nyt se vissiin käytti niinku automaattisesti se health-itemi. Joo. Okei, toi on itseasiassa aika hyvä. Toi on aika hyvä, koska siis... Joo. Se... Joo. Se vaan niinku käyttää se, et siinä ei tuu mitään niinku animaatio tai muuta. Try to reach the maintenance area. You can climb up from there. And if that doesn't work, you can use the footbridge to your right. Watch out for the float jets, unless you need them to get cooked. I'll keep my head low. Mä vissiin ehkä tuhosin yhden sellaisen float jet. Mut tässäkin olisi tavallaan niinku mielenkiintoista, että miten tää niinku menee, jos se ei oo näitä niinku movement skillejä. Nyt mennään liukumalta. Niin, mutta ei oo mennytkään liukumaan. Kuka sä oot? Minkä takia sä oot tän kova? Oh! Se vaan blokkii, siis ihan hulluna. Kattokaa nyt. Ihan uskomaton kaveri. Oi, kuka? Ai! Oi helvetti. Voitko kuolla? Paskakasa, kiitos. Nyt mua ei ammuta, ammuskellaan tuolta niinku toiselta puolelta. Ah, oh, hirveä tilanne. Huhhuh. Saanko mä save? No en saa. Sieltä hiili. En mä mua hiiliäkään, niinku se vissiin käytti sen tosta taas automaattisesti. Et toki tietysti tavallaan, että joskushan se on vähän sellas niinku pelaa... Tai kikkailu, että haluatko sä käyttää jonkun hiili jossain kohtaa vai et.
Mut kyllä mä sanoin, että lähtökohtaisesti toi on kyllä ihan hyvä, että se pelastaa niinku. Ah, en mä tiedä, kai me mennään. He, hiilit on cooldownin ja Santevista on cooldownin, että mä en tiedä, onko tää siinä mielessä hyvä lähteä. Jos siellä odottaa heti joku armeija meitä, kun me ollaan pidetty meteliä, koska me ollaan in combat edelleen. Joo, kuostaa vähän siltä, että tää on porukkaa. Joo, ei saa save. Onkohan se nyt niinku tuolta vai tästä alas? Ja siinä on tyyppi. Me vaine. Ui saatan, siinä on tollasi. Niitä on muuten itse asiassa aika paljon. Aaaa! Joo, yksi on pois. Ai saatana. Nyt me ollaan vähän kuses kyllä. Mä eniten mua noin droneet nyt niinku pelottaa. Okei! Okei, nyt rupes pelottaa kyllä joku muukin. Sä ootkin vähän vaikeampi kaveri. Ota finisseri, ota se finisseri, kiitos. That would be all. Yes, well done. Ei, on siellä vielä yksi. And that is the Arasaka Netrunner. She has taken control of all the networks. You must get rid of her. We'll not be able to hijack the float otherwise. She hides in an unfinished apartment building near to the second sniper's nest. Okay, on my way. Joo, sut nyt pitäis vielä saada pois sieltä. Minkään se meni? Tai se meni vissiin vaan pois. Joo, tää on itse asiassa ihan kiva, että nyt tulee vähän tällaisia niinku tavallaan noit niinku drone-juttuja ja muita vähän tällaisia pahempia vihui. Tai niinku, että selkeästi tässä on niinku aika kiva varianssi, että no se joka tuli siihen hissis vastaan, niin se oli ihan full on tavallaan sellainen defensiivinen tyyppi. Mä en tiedä, olisiko tää ollut joku toinen reitti tänne samaa mestaan. Tai siis, no, selkeästi on, mutta et niinku, et olisiko sitä voinut käyttää. Ja sit tavallaan niinku, et tossa oli sit tollaista vähän niinku supersyko-tyyppistä vihua. Mut hetkinen, kuka näistä oli muuten se sniperi? Miks mun se jotenkin ohi? En mä tiedä. Me ollaan tuolla, eli Balkanin. Jop. Huhhuh. Miks mä oon in combat? Tai siis silleen niinku joo, kyllä mä en tiedä, onko se vaan niinku sitä, että kun me ollaan kerran. Okay. Me ollaan kerran. Niin, kerran pidetty tota meteli, niin se on siinä. Veikkaan, tosta pääsis aika hyvin hiippailemaan, mutta meihän nyt ei. Wow! Kiinnostaa hiippailu. Mitenköhän meillä oikeesti engineeri on näin korkea? Musta tuntuu, että tässä on joku iso fight nyt luvassa. Me ei saada savea, mikä mua kyllä harmittaa. Katsotaan huvikseen nyt ennen kuin me mennään sisään lykätäkseni tota tilannetta. Niinku täällä näkyy tällaisia statseja, totta. Me kai vissiin ollaan joskus tää löydetty, mut mä aina vähän niinku unohan tän. Eli siis me ollaan oikeesti aika lähellä tota tää maksimi street credi. Mut joo, tos näköjään, joo. Damage per secondi on aika kova kyllä. On aika kova. Mut niin, siis mitä mä halusin kattoo, niin oli täältä just. Esimerkiksi tää engineeri, et mitä tää niinku on. Tech weapons, grenade, kun siis granaatit on, sen mä niinku tiiän. Okei, joo, eli Sandevista, niin just totta, senhän mä nyt olin vissiin tajunnut jo aikaisemminkin.
Zandevistan on. Siitä tulee. Okei, meillä on saatu tää movement speed plus vitonen. Ja kohta saadaan miinus 10 stamina kosti dotkingista ja dashingista. Se on kyllä kova kans. Se on kyllä kova. Joo. Me saatiin siis jotain loottia. Tai ollaan saatu jotain loottia. Mutta onks ne sellaista niin kun fashion loottia vai sellaista mistä saisi statseja? Koska mä nyt kumminkin tää outfitin nyt haluan lähtökohtaisesti pitää. Joo, ei tää varmaan mikään oo semmonen. Joo, okei. Okay. No, saveä me ei saada, mutta kai sä vaikka lähtet kattoo mitä käy. Tää, koska siis joo, tässä oli joku fight. Ja tää siis näyttää aivan areenalta. Now V, I have audition. Pull out Holic. Been on a while. Time for a mä lähdin vaan huitamaan sitä. Wow! Onks se Oda? Oh! Okei, mä vissiin blokkasin sen. Älä käytä. Näin mä et voi. Nyt pitää. Kiitos. Oi. Se hiilaa. Lopeta hiilaa. Lopeta heti hiilaa. Oh. Finisher, ota finisher. Toivon vaan, että mä kerkeen saamaan Zandevista nyt. Se on aika lovi, mutta... Finisheri! Käytä! Oh. What is your status? I... Tuhottu! I managed to... Oda, is he dead? He's breathing. For now. Please be... Show him mercy. There should be nothing standing in your way now. We press forward. Tapaanko mä sen? Mun vähän ehkä tekis mie tappas. I'm sorry, Oda. No! Brought this on yourself, too. No, you didn't have to. He'd have done the same to me. You saw it! I will remember this. Mä en tiedä mihin tota sfääreihin hän lensi siitä, mutta... Joo. Huhhuh, siinä oli meidän skill checki läpäisty. Aika niin kun, aika kirkkain arvosanoin väittäisit. Me saatiin sit vissiin katan. Saatiinko me sit katan? Tai joku me saatiin. Ei se ollut vissiin katan. Oliko se katan? Se oli tää. Se oli katana. Joo. Shichimaru. Joo. Eli se on siis käytännössä vaan huonompi kuin... Siinä on samat noi... Näissä on kaikissa vissiin aina toi niinku armor penetration ja bleeding. Toki meillähän nyt on siis niinku tier 4 plussa. Et mä en tiedä, jos ton upgradeaa itse asiassa, niin onko se sitten parempi. Et toki täshän on tää Zandevistan upgrade. While Zandevistan is active, increases crit chance by 50% and hits apply bleeding, joka on siis tosi kova kyllä, suoraan sanottuna. Et mä en tavallaan tiedä, että riittääkö... Okei, itse asiassa mitä tässä on muuten? The last hit in a combo guarantees crit damage. While optical camo is active, all hits are critical and allow you to leap toward your to your target. Increases damage against elite. Okei. Onko toi niin? Eli siis se on ilmeisesti vaan noi viimeiset kuin optical camo. Ja musta tuntuu, että optical camo on nimenomaan sellaiseen stelttipohjaisempaan katanapildiin. Et mä siis katon huvikseni, että pystynkö mä päivittää tämän. Eli siis hetkinen. Mihin mä nyt... Crafting. Miks? Mistä mä nyt pääsin craftingiin? Eiks mä pääse craftingiin tota... Katsotaan nyt tää visuaalisesti. No siis aika tämmönen niinku... tai siis tällainen niinku... cyberpankki. Tai siis semmonen niinku tosi jotenkin... teknologinen. Mä en tiedä, se ei oo ehkä nyt se oikea sana, mitä mä etin. Mut okei, mä en jostain syystä nyt
pääse kyllä sinne craftingiin, tai sit mä en vaan muista, mistä se tulee. Mut et se voi olla, että toi ei oo kyllä yhtä hyvä sit kumminkaan. Et mä veikkaan, että kun ton upgradeaa, niin siitä tulee varmaan ehkä statsien puolesta sama tai parempi. Mut et sit just tavallaan toi... Mä en tiedä, onko se vaan niin, se on vissiin vaan nois niinku ikonikaseissa on toi niinku noi boostit tai ominaisuudet tuon lopus. Joo. Ja siis mä tykkään tästä visuaalisesti, mun mielestä tää on siistimpi. Mut joo, Oda tuhottu monella eri tyylillä sekä tota one on one että myös tapettu kirjaimellisesti. Viis, seiska, okei, niin mä en saa, siis tosta mä en saa PD-tä, niin sit se pitää olla missä tälles on? Tossa on PD. Eiks mä saa siis... Joo. Huhhuh, mut joo, kyllä se... No, hän nyt oli melee-tyyppi, et siinä mielessä niin kun... Me saatiin vissiin yksi, et meidän tarvi vaan oikeesti kerran mun mielestä blokata se, millä se kyllä sit niinku stunnaantui. Mut et tota, muutenhan me jotenkin, mä en tiedä, niin jossain stunneessa se kyllä oli, ja muuten me pystyttiin kyllä siis aika hyvin väistellä sitä, mikä oli aika kiva. Okay, Prim, online and in the system. Hanako's inside. What is she doing? Trying to call someone, I think. Try to listen. Do not forget to disarm the alarms. I must be able to enter. Naze tomattan da? Kiken da to keikoku sareta no. Oda tomo renraku ga torenai shi, nani ka hen da wa. Parade o chuushu sureba, yowasa o rotei shita to omowareru. Yowasa? Dare no? Anata no? Ore tachi da. Watashi ga sanka shita no wa, akumade mo otousama o tsuitou suru tame. Ayatsuri ningyou ni naru tame janai wa. Kono misemono de wa minna ni yakuwari ga aru. Michiko wa monko itte nai zo. Daga, omae ga yuu nara chuushi shite mo ii. Zenbu yame da. Omae no anzen ga daiichi da kara na. Nii-san. Yari oemashou. Arigato, Hanako. Sekkaku no shikiten da. Yari oenakereba kui ga nokoru. Girl, all systems jammed. It's now or never. Jännä nähdä, miten vaikuttaa, koska mä oon aika varma, että eka läpipeluun mä säästin Odan kyllä. Et luis, että hän nyt ei ole kovin innoissaan sit. Anata-sama. Anata-wa. Oirushio, touka, hanashi dake demo okiki kudasai. Saburo-sama wa. Chichi no koto o kuchi ni shinai de. Kore ga ore ni dekiru saigo no gohoushi nano desu. Saburo-sama no shi nitsuite shinjitsu o akasu koto wa. Hanako-sama, bure o hatarakitake arimasen. Shikashi. Ampu vaan. Vissiin siis niinku... Shit! Neutralisoi. Whatever he did, now we're really fucked. Joo, niin arvi. We couldn't trust him. What happened to keeping him on his leash? Totta. Ja mistä on pitää mennä? Oh. Mä en tiedä, olisiko mun pitänyt fightata noit vastaan, mut... Saaks mä... Kiitos. Huhhuh. Are you secure? Yeah, for now. Lost your fucking mind? There's no time to explain. We must meet. Where are you? An abandoned apartment block on Vine Street. Second floor, number 303. Knock four times. Hurry! Taka mä save. Mä en tiedä, onks mä... Okei, mä oon vissiin nyt niinku... Joo, okei. Okay. Niin sit pääs noinkin helposti sit pois. Piti vaan juosta läpi. We're about to go live. 3, 2, 1. This is Jillian Jordan of N54 News coming to you live from Japantown, where a commemorative parade... Hey, stay out of the shot! Sorry. Okay. 900 metriä. Joo. Otetaanpa toi leveli samantien. Leveli samantien. Niin, mutta jännä tähän, että miten nyt kun Oda on tää tapettu. Kun mä en muista, miten hän sit niin kun... Että millä tavalla hän sit... Oliko hän jotenkin mukana, jos hänet säästi sit? En muista millä. Mut niin, siis niin, totta. Nythän meillä on toi yksi perkki tuolla, niin tota...
Niin. Otanko mä vaan suoraan tämän Scorpion Sting? Tässähän on niin kuin With Knives, eli se kans niin kuin vaikuttaa ilmeisesti. Mä en tiedä, onko siis muita Trouble Weaponeita kuin niin kuin Knives. Niin tota... Joo, mutta toi on periaatteessa niin kuin out of combat. Mutta tota... Tavallaanhan tää olisi tällaisia niin kuin mitigation hommia, mitä voisi myös ottaa. Me itse asiassa näköjään saatiin just tääkin auki. Crouch movement speed, joo. Unlocks the ability to sprint while crouching, toi on itse asiassa aika kova. Ei ollut mun mielestä kyllä alkuperäisessä pelissä. Allows you to use Sun Devistan to slow time while driving. Onkohan toi kova, en tiedä. Niin, koska siis periaatteessa mä voin... Joo, ehkä mä en laita tuota perkkiä edes nyt niinku mihinkään. Ah, siellä on tota... Wakako on vähän... ilmeisesti vaikuttunut meidän tota... suorituksesta. Ui, saa, älä... Läpi vaan. Mut se meni oikeesti aika hyvin, toi tehtävä. Et tossa on kumminkin niinku muutama tommonen tiukka tilanne. Ja siis kyllä mä muistelen, että mä kyllä en, tai siis en saanut kyllä ekalla tota Oda fightii. Oda fight, hetkinen, hostaa Eeri. Miksi hostaa Eeri? Okay, se poistu. Niin, en muistakseni kyllä saanut tota Oda fightii ekalla. Ekalla silloin aikana, että siinä mielessä aika kiva, että kumminkin nyt pelataan vielä vaikeammalla. Ja. Nyt meni ekalla. Ja silleen ei nyt ihan, siis olihan, niin. Siis oishan toi nyt ollut mahdollista kusta. Mutta et niin kun... Mut. Niin, että tekis mie sanoa, että se oli hallussa, mutta sanotaanko, että ei se nyt ollut ihan super lähellä, että me oltais kuoltu. Että meillä mun mielestä oli tyyliin niinku yks heltti-itemi ihan koko ajan tavallaan käytettävissä ja... Ja... Santevista niinkin saatiin vissiin just siihen... Hei, niin, joo. Että periaatteessa siinä olisi ollut vielä aika paljon vielä pelimerkkejä niin sanotusti. Että oikeastaan aika cleani. Jos nyt ruvetaan oikeesti niinku... ...ajattelemaan. Mä en tiedä, miksi mä menin tänne siis jalan, koska... ...tää oli kumminkin kilometri, me oltaisikin ihan hyvin voitu ottaa auto, mutta... Joo, mitä se oli? 4 kertaa. Mä en muista yhtään mikä tota... Ai, mikä meillä on muuten... Joo, katsotaan vaan inventoritilannetta, mutta ei meiltä ihan niin paljon taettu kuin mikä on luutattu. Tai no, ei luutattukaan. Okei, Ja tarottikin löytyy jossain täällä. Oliko tää siis ihan oikeesti joku motellihotelli vai... Onks tää vaan joku... Niin ei, tää on vissi joku ihan random... apartamentomesta. Täällä on myös ihan supersynkkää. Se on vielä yksi kerros ylöspäin. Clean needles for... B1. Donors only. Niin se olisi vielä yksi käydäänpä nyt huvikseen kattoo siis. Kiinnostaa tätä tarotti. Se on siinä. Wow. The High Priestess. Card of Mystery. It shows how all our secrets hang by a delicate thread. Cold calm waters. Mystery is hidden in their depths, eli hyvin mystinen hahmo.
Joo. No niin, tuli vähän sekin. Paljon meni itseasiassa muuten noit on. On. Niin se näkyy varmaan sen journalissa. Mikäköhän se nyt oli? Mikä se itseasiassa niinku oikeesti oli? Graffiti toi. 11 kertaa. Yli puolet on jo. Tehtävä. Superhyvin. Superhyvin kyllä löydetty noita. Okei. Okay. Tässä ihan hauskaa, että tässä on tällainen niinku... pystyy piikkaamaan. Sinne itse asiassa pääsisi ihan niinku kokonaan. Okei, okay, knock on the door. Ollaanko me valmiita?